Hyvä ilmanlaatu ja lämmön talteenotto teollisuustoiminnassa ovat tärkeitä tämän päivän yrityksille. Ekologinen ajattelu yhdessä työympäristön olosuhteiden parantumisen kanssa asettavat haasteita nykypäivän ilmanvaihtotekniikkaan. EU:n suunnalta tulevat ilmastonmuutoksen säädökset asettavat haasteita lähitulevaisuudessa yritysten toimintaedellytyksille. Teollisissa yrityksissä tehtyjen tutkimusten pohjalta, muun muassa metallialan yrityksissä, työntekijöiden ylähengitysteoireiden riski on noin 4-kertainen verrattuna pölyttömissä ja savuttomissa tiloissa toimiviin henkilöihin. Metallintyöstäjillä oli myös jossain määrin kohonnut astmariski. Nykyisin käytössä olevat raja-arvot eivät suojaa metallintyöstäjiä hengitysteoireilta. Raja-arvoja on syytä päivittää, ja virallisten raja-arvojen ohella on suositeltavaa käyttää selvästi alempia ohjeraja-arvoja, joita voidaan hyödyntää työpaikoilla työympäristön kehittämisen apuna. Hengitysteoireita voidaan vähentää parantamalla koneiden suojauksia ja ilmanvaihtojärjestelmiä sekä käyttämällä turvallisia työtapoja. Hitsaavalle metalliteollisuudelle ja vaativiin ilmanpuhtauden ja energiatehokkuuden olosuhteisiin on kehitetty sähköinen suodatinkennosto Hymy. Tuotekehityksessä on tehty tiivistä yhteistyötä Valtion teknillisen tutkimuslaitoksen kanssa. Vaativissakin teollisuuden olosuhteissa Hymy-suodatinkennosto osana Hymy-systeemiä poistaa ilmasta terveydelle haitalliset epäpuhtaudet. Kennosto puhdistaa ilmasta hitsaus, metallioksidihuurut, savukaasut, hionta, valimo- ja metallurgiset pölyt sekä noen. Myös virusten, bakteerien, itiöiden ja siitepölyn ilmassa leijuminen päätyy kennostoon. Kehitystyön tavoitteena on alusta asti ollut kehittää mitatusti ja kohtuullisin kustannuksin teollisuuden tarpeet täyttävä ilmansuodatin ja lämmön talteenottojärjestelmä. Hymysysteemi perustuu syrjäyttävään ilmanvaihtoon. Laitteistot on asennettavissa uusiin ja vanhoihin teollisuustiloihin ja kiinteistöihin. Hymysysteemijärjestelmä toimii seuraavanlaisesti. Poistoilma epäpuhtauksineen kerätään koko tilan alueelta poistoventtiilien kautta putkistoon. Ilma johdatetaan hymysuodatinkennoston kautta talteenottoyksikköön. Ilmamassasta otetaan lämpö talteen. Happiköyhä puhdas jäteilma johdatetaan ulospuhallusjärjestelmän kautta ulkoilmaan. Ilmanottolaitteen kautta sisään johdettu hapekas ulkoilma lämmitetään talteenotetulla lämmöllä ja johdatetaan tuotantotiloihin. Tuloilma johdatetaan tuotantotilaan, erityisesti metalliteollisuuden käyttöön suunnitellun hymypäätelaitteen kautta. Tämän tuottaman lattialle suuntautuvan ilmavirran ja tuotantotilan oman lämpökuorman ansiosta sekoittunut ilmamassa epäpuhtauksineen kohoaa ylöspäin kohti poistoventtiilejä. Automaattinen kohdekohtaisesti määriteltävä pesuohjelma ja huoltosopimus varmistavat hymyn jatkuvan korkean puhdistustehon. Parantunut hengitysilma lisää työviihtyvyyttä ja työtehoa. Lämmön talteenottoyksikkö tuo säästöjä energiakustannuksiin. Hymyllä päivitetty ilmanvaihto parantaa myös rakennuksen energiatehokkuutta. Hymy parantaa olosuhteita.